Kansainvälinen kauppa tarkoittaa sitä, että se on toimimista vierasmaalaisten kanssa, jossa on kulttuurilliset erot ja kielelliset erot ja lainsäädännölliset erot. Harjoitusyritys antaa mahdollisuuden kohdata jonkun verran niitä kansainvälistymisen haasteita, jotka liittyvät ennen kaikkea kielitaitoon, kulttuurillisiin eroihin, ihan fyysisiin etäisyyksiin. Harjoitusyrityksen kautta on tosi paljon oppinut kansainvälisyydestä, että tosi iso haaste oli pelkästään se, että aikaero on niin iso. Niistä on pitänyt kelloa katsoa hirveästi, että kun siellä on kumminkin 6 tuntia sitten eellä, että ne ei ole enää sitten välttämättä koulussa, kun me ollaan täällä, tai toisinpäin, että ne on koulussa ja me ei olla vielä koulussa. Sen on huomannut, että täällä kun on joutunut kirjoittamaan tarjouksia englanniksi ja kiinalaiset, niillä ei ole semmoinen samanlainen käsitys siitä kaupankäynnistä kuin meillä. Me tehdään aina niinku tarjoukset, eka tehdään tarjouspyynnöt, tarjoukset. No haasteita tuollaisessa kansainvälisessä kaupassa tietysti on se, että molemmat ymmärtää toisiansa, että puhutaan suhtkot samoista asioista, että ei tule sellaisia väärinkäsityksiä just, että mitä enemmän joutuu puhumaan englanniksi, niin sitä paremmin se sujuu. Se on vähän, kun opettajat pakottaa meitä puhumaan, niin kyllä se sitten oppii. No, harjoitusyritystoiminnan kautta myös saa jonkunnäköisen käsityksen siitä, että miten tämä maailman kauppa toimii ja myös suhdanteet ja trendit ja tällaiset pystytään ottamaan huomioon, että sen opetteleminen on pitkän matkan päässä silloin, kun se lähdetään tekemään tuolla käytännön työssä. Kansainvälisyys mun mielestä tarjoaa tosi monipuolisia mahdollisuuksia, että pääsee katsomaan eri näkökulmista just tätä kaupankäyntiä ja muutenkin. Eli me mennään sinne Kiinaan ja tutustutaan niihin kiinalaisiin ja niiden kouluun ja niiden koulutukseen. Ne on tosi kiinnostuneita ollut kiinalaiset kuulemaan tästä, että miten meillä on tämä homma toiminut. Näytetään valmiita lopputuloksia, meidän budjetteja. Ne on tosi kiinnostuneita meidän sauvakävelystä. Me lähdetään opettamaan sauvakävelyä. Mä odotan siltä matkalta tosi paljon kokemuksia ja nähtävyyksiä, ja että näkee siltä puolelta maailmaa, miltä se sieltä näyttää.